jokaiset täällä kohtaa. Luoksemme tulla aina. Ei huolen häivää täällä näin, jos seikkailemaan siis kanssamme käy. Sieltä saapuu Paavo ja kappas Peten myöskin. He saapuu auttamaan meille aina aikanaan. Kuule saat jo Annin nähdä Helin myöskin. Jos pulassa oot vaan, en apu aina saa. Rengasrikot. Huomenta, Niko. Heippa, Tiina. Heippa, iskä. Vietä kiva päivä. Kiitos. Vihdoinkin ehdin korjata hajonen aidan. Heippa, Kimi. Valmista. No niin, nyt seuraa suuri sireenitesti. Joku päivä vielä onnistun. Mitä tänään tapahtuu, Kiia? No, Anni suuntaa sairaalaan. Katri jakaa postia. Normipäivä. Hyvä niin, koska tänään on Kimin vapaa päivä. Voi kuulepas, me kyllä pärjäämme mainiosti yhden päivän ilman Kimin läsnäoloa. Tuolla on Martti, Mia ja Jere. Hei, varo vähän. Säästä temppuilut metsälään. Enkä. Jere! Hei, varo! Olipa siinä varsinainen mukkelismakkelis. Oletko kunnossa? Olen, ei sattunut. Olisit ollut varovainen. Olinkin! Voisi olla parasta, jos jatkossa pitäisin varoitusvaloja. Tätä ei saa hukata. Se on Kimille. Minnekäs te olette menossa? Metsälään. Ajaakaahan varovasti. Hei, jee! Seistä sen varassa! Tarvitsemme Tiinan ja Nikon apua. Kumpa Kiia näkisi? Kiia Tiinalle! Kuulen selvästi. Mitä nyt? Sinua tarvitaan Metsälässä. Jere on satuttanut itsensä. Kiitos, Kiia. Lähdemme heti. Mitäs nyt, Anni? Renkaani taisi puhjeta. Voi ei! Anteeksi, Tiina. Ehkä Pete voisi auttaa. Hyvä idea. Tiina Terhikille. Okei, Tiina. Tulemme sinne tuota pikaa. Yritä seistä taas. Ei, älä hullu ja puhu. Koipeni on todella kipeä. Olet tainnut rikkoa jonkun paikkani. Sinä rikoit korkeintaan valittamisen ennätykseen. Tämä on vakavaa! Näkyykö apujoukkoja? Ei vielä, mutta Kiia tähyilee tänne päin. Hän taisi nähdä meidät. He tulevat! Hei, Pete! Kyytiin! Kiitos avusta. Eipä kestä. Metsäläänkö? Kyllä. Jere satutti itsensä. No ei ollut yllätys. Moi, ei! Mikä hätä? Minultakin puhkesi rengas. Ei, en voi uskoa tätä. Ihan naurettavaa. Kiia, Terhikki tässä. Meillä on ongelma. Terhikki, puhuin Ramin kanssa. Paavo on tulossa hakemaan Nikon ja vie hänet Metsälään.
Kiitos, Kiia. Siis kaksi rengasrikkoa samassa paikassa. Miten niin kävi? Sinähän voisit tutkia asiaa. Niin voisin. Nähdään! Sirenille se täytyy kyllä tehdä jotain. Ai, polveeni sattuu. En usko, että Kiia näki meitä. Vai mitä? Minä pyöräilen kylään hakemaan apua. Selvä. Jään tänne Jeren kanssa. Tomi! Elli! Oi ei! Taas rengasrikko! Mitä ihmettä täällä tapahtuu? Miten pääsen Jeren luokse? No, yksi hätäajoneuvo on vielä käytettävissä. Ja onneksi helikopterilla ei ole puhkeavia renkaita. Selvä! Tulemme heti sinne! Mennään, Sami! Hätätilanne! Avain! Minä laitoin sen! Löydyin jo! Oh, tiedän! Sehän on omalla paikallaan! Olenpa hupsu! Minne Katri on kadonnut? Tarvitsen sen paketin nyt. Hei, katso mitä löysin Annin renkaasta. Oho! Ei ihme, että rengas puhkesi. Valmista, kyllä vain. Hei! Entäs pyöräni? Tuomme sen sinulle. Ai okei, kiitos. Aku, Kimi tässä. Oletko nähnyt Katria? En tiedä missä hän on. Katsos korjaan aitaa ja Katrin piti tuoda minulle postista tilaamani naulalaatikko. Häntä ei ole näkynyt. Selvä, etsin häntä heti kun laskeudun. Kiitos, Aku. Oi, näin Katrin tänään. Törmäsin hänen keskellä katua pyörälläni ja kaikki hänen kirjeensä ja pakettinsa levisivät hujan hajan. Missä se tapahtui? Tuolla! Missä Anni ja Pete ovat nyt? Katrilla oli joku paketti Kimille ja se putosi maahan. Paketillinen nauloja. Taisin selvittää rengasrikkojen arvoituksen. Nakkaan sinut ja Jeren sairaalaan, haen Samin ja sitten etsimme Katrin. Hei Katri! Saanko nähdä sen paketin, joka sinulla on Kimille? Miten tiedät siitä paketista? Onko sinulla lasersädekatse? Voi ei! Paketti on hajonnut! Siinä on nauloja sisällä, eikö? Niinkö? Oi! Sinulla on selkeästi supervoimia. No, missä muut naulat ovat? Ne ovat tainneet pudota. Juu! Tässä on yksi. Ja toinen. Ja kolmas. Tos näin. Voi joku! Kiitos, Katri. Nämä naulat vähän seikkailivat. Niko palasi. Hei vain, lapset! Arvoitus ratkesi. Katri pudotti Kimin naulapaketin keskelle tietä ja naulat aiheuttivat rengasrikot. Antakaa anteeksi. Mutta ei se ollut Katrin vika. Jere törmäsi hänen pyörällään. Meinaatko, että se oli minun syyni? Valitettavasti. Oi, anteeksi. Lupaan tästä lähtien olla paljon varovaisempi. Hyvä päätös, Jere. Nyt vien sinut kotiin. Kauankohan tuo lupaus mahtaa kestää? Hei hei! Hei! Nähdään! Kuulostaa siltä, että pärjäsit päivän mainiosti ilman minua. Hienoa! Kiitos, Kimi. Oi, kukahan auttaisi aitahommissa? Oi, minä! Ai, olet suureksi avuksi, luulisin. Anni piiloutuu. Oh.
tää tapahtuu? Vilkaisitko, mikä on vialla? Joo, tarkistan takaosan sähkösysteemit. Onpa kummallista. Ensin kuulen radion ja seuraavassa hetkessä en kuule mitään. Sulakkeet okei. Virtalähde ok. Oho, mitäs täällä on? Muistatko, että sinulle tapahtui ihan samalla tavalla viikko sitten? Voi, toivottavasti ei ole vakavaa. Kas noin, Anni. Kiinnike oli löysällä. Viime viikolla oli sama juttu. Kiitos, Niko. Sinun kannattaisi mennä kunnon tarkastukseen. Miksi? Nikohan korjasi minut jo ja selvisimme hätätilanteesta kunnialla. Se on totta, mutta sinun pitää muistaa, että hätäajoneuvojen pitää olla koko ajan tip-top kunnossa. Vihjaatko, etten ole tarpeeksi hyvä hoitamaan työtäni? Kyse ei ole vain löystyneestä kiinnikkeestä. Puhelinjärjestelmäsikin takkuilee. Kun se lakkaa toimimasta, kuten kävi tänä aamuna, emme voi vastata hätäpuheluihin ja siitä seuraa, ettemme voi hoitaa työtämme. Aiotteko hankkiutua minusta eroon ja ostaa uuden ambulanssin, joka toimii virheettömästi, niinkö? No emme tietenkään. Ei tarvitse panikoida. Kaipaat vain täyttä tarkistusta ja teen sen huomisaamuna. Oi, entä jos olenkin aivan rikki? Sitten olen työtön. Enkä voisi enää olla Anni ambulanssi. Oi, kylläpä pelottaa. Oi. Anni on poissa. Onko hänet varastettu? Varasta soittaa poliisilaitokselle. Tarvitsemme etsintäpartion. Timo, etsi Anni, etsi. Etsitään Anni-ambulanssi! Näetkö mitään, Pete? En yhtään mitään. Oletko nähnyt Annia? En ole nähnyt! Minne hän on voinut mennä? Sinäkin pelästytit meidät. Olen etsimässä Annia. Niin mekin. Eli et ole nähnyt häntä. En, mutta löydän hänet. Usko pois, sillä olen ystävien kylän taitavin etsiä. Voi, kumpa joku nyt löytäisi Annin jostain ja pian. Näetkö Annia missään? Minne hän on voinut mennä? Piilottelen täällä, niin tarkistusta ei voida tehdä. En haluaisi lähteä ystävien kylästä. Anni! Paavo täällä! Kuuletko minua? Pete Annille. Missä olet? Anni, sano jotain! Jos kerron, missä olen, he tulevat hakemaan minut ja sitten ainakin joudun tarkastukseen. Piileskelen täällä, niin kukaan ei löydä minua. Anni, ota meihin välittömästi yhteyttä. Olemme ajaneet kylän keskustan ympäri 3 kertaa. Ei jälkeäkään Annista. Oi, hei! Oliko onnea? Ei, mutta ei hätää. Löydän Annin, koska olen koko maailman paras! Halo, halo, poliisi! Ystävien kylän poliisivoimat. Hyvä juttu. Eräs ystävien koulun oppilas kaatui ja satutti selkänsä. Olen yrittänyt tavoittaa ambulanssimiehistöä, mutta en saanut ketään kiinni, joten soitin sinulle. Älä hätäile, tulemme heti. Anteeksi, meidän pitää mennä kouluun. Se kuulosti sairaalareissulta. Selkänsä satuttaneen potilaan pitäisi pysyä makuulla. Tarvitsemme baarit. Anni! Niko tässä! Oi! Anni, meillä on vakava tilanne käsillä. Tiedän, että et jätä meitä pulaan. Anni, me tarvitsemme kipeästi baarit.
Minun on pakko vastata. En voi piileskellä puiden siimeksessä, jos joku ystävien kylässä tarvitsee apuani. Anni Nikolle, kuulen sinut selkeästi. Anni, tiesin, että autat. Anna minulle tapahtumapaikan tarkka osoite. Sinun pitää tulla välittömästi. Oh. Annin puhelinjärjestelmä meni mykäksi. En ehtinyt sanoa osoitetta. Mitä me nyt teemme? Tehkää mitä pystytte näissä olosuhteissa. Oi, minun pitää selvittää, kuka oikein kaipaa apuani. Oh! Tämä on naurettavaa. Miten muka löydän kaikki muut? Olisinpa uskonut, että tarvitsen tarkistusta. Mitä hyötyä on ambulanssista, jolla on epävakaisesti toimiva puhelinjärjestelmä? Meidän pitää pärjätä ilman baareja, Niko. Olet opettanut, ettei selkäänsä satuttanutta saa nostaa. Niin, opetin. Mutta mitä muutakaan me voimme tehdä? En voi uskoa, että Anni jätti meidät pulaan juuri silloin, kun tarvitsemme häntä. Heillä on hätätilanne käsillä, mutta en tiedä, missä he ovat. Oi, tiedän tarkalleen, missä he ovat, sillä olen todella nokkela. Kerro heti, kerro! Seuraa minua, Anni. Olen ystävien kylän kaikista paras johdattaja. Näytä tietä, Jere! Näytä tietä! Ei hätää. Hoidamme sinut kuntoon. Ai. Tiina, voimmeko auttaa mitenkään? Kiitos, mutta ei teistä ole meille apua. Anni! Anni! Löysin Annin ihan itse. En ollutkin nokkela, kun toin hänet tänne. Kiitos, Jere. Olet todella nokkela. Niin, tiedän. Olen ihan paras. Tiesin, että et jättäisi meitä pulaan, Anni. Auta meitä viemään potilas sairaalaan. Olet hyvissä käsissä, koko ystävien kylän parhaimmissa. Kiva, että palasit luoksemme, Anni. Myönnän, että oli todella typerää ja lapsellista karata sillä tavalla, Kimi. Ei hätää, Anni. Niko on kohta tarkastanut sinut. Entä jos hän löytää minusta jonkin vakavan vian? Sitten sinut korjataan. Yksinkertaista. Öljyt okei, jarrut okei, vesitaso okei, renkaat kunnossa, uusi akku. Hienoa! Oh. Tiina kaikille auttajille. Kuulemme sinut selkeästi, Tiina. Anni haluaa sanoa jotain. Läpäisin tarkistukseni! Hieno, Anni! Tarvitsit vain uuden akun ja puhelinjärjestelmäsi toimii taas. Olet niin loistavassa kunnossa, että et tarvitse uutta tarkastusta vuosiin. Olit oikeassa, Tiina. Kaikkien ystävien kylän hätäajoneuvojen pitää olla tip-top kunnossa. Ambulanssi ilman toimivaa puhelinjärjestelmää on yhtä hyödyllinen kuin Tiina ilman stetoskooppia tai Niko ilman laastareitaan. Aivan totta, Anni. Onnut avain. Onpa upeat näkymät. Täydellinen kesäpäivä. Selvä, Timo. Pidämme 5 minuutin tauon. Hei, Timo! Älä mene liian kauas. Timo! Pitäisiköhän Timo laittaa takaisin tottelevaisuuskoulutukseen? Olisi kyllä ihan aiheellista. Hei, Timo! Hei, Timo! Heippa hei, lapset! No, mitäs teette? Aiomme rakentaa maailman suurimman hiekkalinnan, Kimi. Siihen tulee vallihauta ja torni ja iso sisäpiha. Ja katso, meillä on liputkin. Haluatteko jäädä rakentamaan sitä? Voi se olisi kivaa, mutta meillä on paljon töitä. Ai. No,
teetämme lisää helikopterin avaimia. Akulla on ainoa avain ja tiedätte, mitä aina käy. Aku hukkaa aina avaimen. Oikein. Hankimme muutaman vara-avaimen, jotta meillä ei jatkossa olisi enää paniikkia avainten kanssa. Terhikki, jää tänne hetkeksi. Kilti, vain hetkeksi. Hyvä on, mutta vain pariksi minuutiksi. Paikka, Timo. Paikka. Hyvä poika, Timo. Odotan täällä. Tulkaa pian. Kiitos, Pete. Kimi-ketku, nappasi minun avaimeni. Eikö hän tiedä, että minä olen vastuussa helikopterista? Jos aiomme tehdä maailman suurimman hiekkalinnan, niin meidän olisi parasta alkaa kaivamishommiin. No niin, lapset, antakaahan lapio. Ja nyt lopuksi aion tehdä jättimäisen hiekkatornin linnan sisäpihan keskelle. Oi, koristellaan linna lipuillani. Hienoa. Hei, Pete. Kuuletko minua? Kuulen selkeästi. Hei, mikä on sijaintisi? Sataman merimuuri. Onko Kimi siellä? Kimi ei ole juuri tässä nyt, mutta hän palaa tuota pikaa. No kerro hänelle, että Kalle haluaa poransa heti takaisin. Välitän viestisi. Kiitos, Pete. Loppu, heippa. Hei te kaksi. Työt kutsuvat. Meidän on parasta palata hommiin. Pitäkää hauskaa. Joo, nähdään taas. Kiitos, kun autoit hiekkalinnan kanssa. Heippa, Timo. Heippa, Timo. Piristys, Sami. Mököttäminen ei auta yhtään mitään. Aion etsiä Kimin ja vaarin häneltä Helin avaimen takaisin. Anteeksi, Pete. Unohdimme ajankulun hiekkalinnaa rakentaessa. Paavo soitti ja pyysi Kimiä palauttamaan lainaamansa poran. Olenpa hupsu. Lupasin palauttaa poran tänä aamuna. Hankimme ensin avaimet ja palautamme poran samalla, kun palaamme takaisin paloasemalle. Selvä homma. Toivottavasti Kalle ei ole äkäinen minulle. Oletko varma, että Pete ja muut poliisit ovat laiturilla? Pete sanoi olevansa merimuurilla. Hassua. Terhikin mukaan he menevät teettämään avaimia. Olisivatpa he vielä siellä. En halua tuhlata koko päivää siihen, että ajelen edestakaisin ja yritän löytää poraani. Aku! Aku, aku! Apu! Martti ja Mia rakentavat jättimäistä hiekkalinnaa rannalla. Ja minä aion rakentaa suuremman, sellaisen, joka yltää taivaisiin. Et varmana pysty hyppäämään yhtä korkealle. Wihiu! Oletko kunnossa? Yllätys, yllätys! Ajattelin pistäytyä kysymään kuulumiset. Oletko kadottanut jotain? Helin avain. Enkös minä laittanut sen taskuusi? En löydä avainta mistään. Unohditkohan sen rannalle? Voi olla, että avain putosi rannalle silloin, kun rakensimme hiekkalinnaa. Kimi, meidän pitää löytää se. Heliä saatetaan tarvita hätätilanteen hoitamiseen. Olemme pahassa pulassa ilman avainta. Voi, mikä harmi. Se oli upea hiekkalinna. Voi, älä ole surullinen. Rakennamme uuden linnan aiempaa valtavamman, jossa on tuhansia lippuja torneissa ja... Helikopterin avain! Voi ei! Minne se meni?
Peteä ei näy. Ehkä hän on jollain työkeikalla. Voi joku. Saatamme ajalla ympyrää koko pitkän päivän. Kiirehdi! Kaksoset ovat pulassa. Seis, Aku! Haen avaimen. Olen maailman paras avainetsijä. Et osaa uida, Jere. En, mutta jos osaisin uida, niin olisin loistava uimari. Älä ole uhkarohkea. Virtaus on voimakas. Pakko saada se avain. Mikään ei pysäytä minua. Mitä ihmettä Aku touhuilee? Aku! Hei Paavo, mitä palokunta tekee täällä? Martti ja Mia ovat pulassa. Sinun on parasta mennä heti apuun. Helin avain on minun vastuullani. Kimi ei olisi ikimaailmassa saanut ottaa sitä minulta. Totta turiset. Helin avain on paremmassa turvassa Akun hallussa kuin minun. Mitä oikein tarkoitat? Minä kadotin avaimen. Etkä kadottanut. Aku löysi sen. Mitä? Sinä pudotit sen tänne aiemmin. Sitten jätti valtava aalto huutoi sen kauemmas. Se oli hermoinen. Voi ei. Aku meinaa hakea sen. Hyödytöntä. Aallot ovat varmaan huuhtoneet sen kilometrien päähän. Avain katosi, Elli. Hukui ikiajoiksi. Hyvä! Yeah. Hyvä, Elli! Hyvä! Jatka vain, Elli! Salimpas! Hienosti tehty, Elli. Se oli helppo nakki. Anteeksi, kun unohdin palauttaa porasi. Ei se haittaa, Kimi. Onneksi onnistuimme jäljittämään sinut. Helikopterin avain on minun vastuullani. No niin onkin. Joten minä menen teettämään toisen avaimen. Sopiiko? Selvä homma. Arvaapas, jos osaisin uida, olisin varmasti koko maailman paras uimari. Osaisin uida perhosta, kroolata, kellua. Osaisin uida koiraa Timon kanssa. Olisin uida uimapari.